mitä olet mieltä tästä tapahtumasta Helsingin Cupista? Mukava tapahtuma. Itse ollut nuorena monena kesänä tässä ja nyt kun enää itse pelaa jalkapalloa eikä vähän liian vanha tämä turnaukseen, niin kyllä se kuuluu tuohon kesäohjelmaan. Ihan mukava tulla katselemaan, kun nuoret pojat ja tytöt pelaa ja nähdä sitä urheilua parhaimmillaan, kun laji on hauska ja hyvät kelit, niin kaikki pelaajat nauttii ja myös varmaan vanhemmat ja ystävät, ketä käy katsoa. Mikä sun paras muisto Helsingin Cupista? No, ei me oikein ikinä joukkona kauhean hyvin menestetty, että ei se ehkä menestyksen puolelle. Enemmän se oli sitä, että pääsi hienolle nurtsikentille aina pelaajaa. Näki paljon otteluita ja nuorempana se oli tietenkin mukava mennä katsoa vähän vanhempia pelaajia pelejä, että miten ne pelasi ja yrittää ottaa niistä malleja. Mutta kyllä se koko tapahtuma, että pelata ulkomaalaisia joukkueita vastaan ja nähdä se niin kuin yhtenäisyys tässä jalkapallossa. Oletko tullut käydä paljon katsoa näitä pelejä täällä Helsingin Cupissa sitten? Kyllä joka kesä tulee muutama, että jotenkin enemmän se on nyt varmaan ystäviä ja perheen lapsia käy katsoa, kun lapsen peli tänä iltapäivänä, niin menee katsoa sitä. Et ihan mukavaa, varsinkin kun kelit kohdillaan, niin olla ulkona ja seurata, kun jätkät kirmaa tuolla kentällä.